päästä? Juu. Renkaan saada helppo pelata. Eli niiden blue. Ja rupture vaan. Mä viitin mitä harmi ottaa, kun tuo tekee niin silloin enemmän damagea. Ja rööki menee. Kohta lätty lätisee. Mä spämmin lauktiin vaan topis, kun mä... Mulla ei sit oo hakkaan tota. bändäke tossa siis tarvis. Ota sitten haittaa. Meillä on Kuule siltä rupture. puolella. Sä voisit kyllä niinku tsekata tuon heti aluksi sillä bandaketossilla. Entäpä meillä? Jos ne on tosiaan semmosia renoja pelaajia, niin vitsi ne niinku trollaa. Joo. Nyt! Oikee. No menen bluella. Oisko? Jep. En Kyllä. Ei. Ai kun rupture on hauska. Vittu. Pois. Hyväs tunni siinä. Rupture on tosi hauska, hei. Siis Eikö oteta niitä blueja? Jaa, okei. Antaa olla. ensimmäistä kertaa pelin alussa mä ammun Piercing-Arrowin ohi. Ihan oikeesti tää on varmaan ensimmäinen kerta kun mä ammun sen ikinä ohi. Ja stoppi sai se, hyvä homma. Joo, kyllä se on hyvä. Menikö se topilla? Joo. Meni. Miks mä sen lataan uudestaan nyt tänään? Noniin. Samu. Ei. No. Mikä niillä on? Niin joo, GP-jungla. No ei mulla mitään puolen häivääkään. Vittu kun jollain olisi ollut vardi, mä olisin voinut ninjata se siltä. Kai tuo Leona supportti toimii. Joo, toimii. Se toimii. Joo, on yksi aggressiivis supportis, mitä löytyy pelistä. Jos. Tää bussikin vasta rengari. Sulla tulee hauskaa sit topis. Joo vai? Kyllä, tää tykkää bussia. Oot sä... Joo. En pyrin stunnata sen, mut jos toiseen leveliin pääsee, niin pääsen naamaan kiinni sitten. Noniin. Nyt ei tarvii kuin overextendää kerran, niin se on siinä. Jos vain säästelee manaa. Joo. Mun näppäimistö ei toimi. Mun näppis ei toimi. Mitä ihmettä? Näppis ei toimi. Mitä ihmettä? Pojat, toppi on viety. Joo, mun näppis ei toimi. Hei, varus. On valmis. Valmis? Katso tätä helaa, kun mä saan näistä minioneista. Ottakaa, jos tulee tuohon reunaan. Noni, tulkaa! Hyvä! Hyvä Oi, toi. No. Tässä midistä tulee jotain passiivinen lane. Nousis mun reputaatio nyt. Reputation gain 1. Ikävää. Mä en tajua, mun näppis ei lopetti Vovista, tai siis tossa lollissa toimimisen. Pelaatko sä Vovi? Eikö lolli? Miksi sä sit... Varo, hei! Ei Sepillä oo mitään hätää. No niin, nyt lähdet Ei. toimimaan. Mikä ei Pop. mun kissa käveli ton näppiksen päältä, niin se lopetti toimimisen kokonaan. Hei, siinä. mikä rotunen kissa sulla on? Mä tiedän, tää on Oi tollanen vitsi tois vain jäi noin pieni, mä silloin harmaa piti se olisi kuollut. pentu. Eli 12 me vielä tän viikkoa. peli toi sanottuna aika rajusta tällä hetkellä. Onko sä ostanut sen vai saiks sä sen? Eikö se on mun tutun sellaiset pörröinen kaunis kissa, niin siellä on nyt pentöä. Mut se pörröis, niin ei tää pelottavaa. Onko se toinen vielä paikalla, hei? Sookatti. Hei, niin, rengari on meillä. Joo, käy kimppuun vaan, Kerkeetkö jos sä vielä? pysyt hengissä sen aikaa. Kerkeissä. Tule vaan. Ota tappo. Ole Kiitos. hyvä. Vittu.
vittu me viedään noita, ei saatana. Jätkät, hei mä tulos ollaan. Toi Valmiina? Ei mun riittänyt tossa. Aina. Toi nuoli on ihan murha. Tää rengari on kokenut oikeesti murhan. Tuolla noin tiimi Kyllä on mä kokenut. vetin sen rengarin lähti sun kimppuus niin ahneena. Niinku midi on kadoksissa ja niitä jungla on Kuin nopeasti 0 pääsit HP, kiinni niin siihen? se niinku lähtee. Vaik heti. Toi supportti. Hei, joka ikinen lane voitaan tää hetkellä aika hyvin. Joo, mulla on filogi jo. Näin. Ruveta rakentaa linnaa. Mä rupeen kohti jo stäkkää ultia, saatana. No, se niin. Shit. Ei halunnut tulla. Ei uskalla. Joo, mä käyn Heart of Goldin, sit mä lähden liikenteeseen. Mieti Heart of Gold ja Filo. 6 minuuttia pelistä mennyt. Ja bootsit vielä. Saksamu? Ei ihan. En mä viitti käyttää ulti. Ei kannata. Mä vois tulla käymään midiellä. Älä mee. No joo. En saanut ikinä Ouch. kiinni. Ei elämä, millä se muka mut? Turretti. No, kun mä olin, kyllä mä mistin noin turretin rangista ulkopuolella. Rengari hävisi. Rengari on täällä. No. No vitsi. Oi rengar roukkaa. Mulla on ultikin kohta valmis. Ihmettä mitä tuossa äsken mukaan kävi. I'm very confused. Meillä on sit alhaalla CC aika vitusti. Meillä on joka paikassa. Et osunut homo. Joo. Dam-di-dam. Mulla on täydet helat melkein. Eikö mukaan noin kauan se turretti? Oliko se Toni käydä kiertämässä? Pääsee jää sinne vielä. No, kyllä mä sit käyn kiertä. Venä Samu, venä, ihan Mä sit saa rauhoita. sitä. Passiivin pelaaminen, Hei, passiivin pelaaminen. onks GPt näkynyt Pitäis aikoihin? musta täydellinen ajoitus samaan aikaan mukaan. Joo. Ei vittu. Paskarölli on paskarölli. Ai, auto. Ei vittu, treni läiksät on. Joo, se kääntyi takaisin vielä ja sitten se. Vittu sitä varmaan vituttaa. Onko sulla on Noin kohta vittu. On täällä. Oisit flash-ultia, Samu, mä voisin flash-ultia. Onks valmis? Odota, mä tuun kans. Joo. Ootas. Ja, no. Ei, Meni se jo, meni. meni jo. Liian kaukana, liian kaukana. Otetaan Mitäs niin ready boys, rengari? ready boys. Mitäs rengari? Torengari-keppu. Kenellä kiertää? Mä menen midi ottaa. Jos saatte sen kahdestaan, kumminkin assisti tulee siitä, niin mä otan vähän Jos paremmin. saat pompahtuu sen ilmaan, niin mä käyn tossi ja ulti. Juona perä. Toni. Toni, kato mun statsit. Jaha, se meni näkymättömäksi. Autas sä. Rengari on sairaan huono. Haluatko nähdä, kun mä tapaan sen? Not even close, not even close. Not even close, baby. Sillä ei mennä. Ei vittu, tää on trollausta jo. 12-1. Sori, mä en oo. Varus on laadunut jo. Siis hyvä. 4-1. Plus puolet enemmän farmia kuin rengari on. Plus Filo ja Heart of Gold. Oi, 005 tilanne. Yeah. Samu, sä oot ainoa, ketä on fiidannut. Hyi sua. You feeder.
Millä se muka mut sai? Kauhe fiideri, ei helvetti. En mä tiedä mitä se teki. Niitä vaan niski. No. Ei nyt, tuolla mitään väliä, me voitaan niin paljon kaikista muut laneja lähteä. Mä ihmettelen, että missä se toi damagea on repinyt. Mä tuun. Tulee vitun GP. Tulla. Menoks koko? Söikö se pandake? Ei, liian kaukana. No, mä heitän sen rupturille ilmaan. Sheni on tulossa, Sheni on tulossa. Niin on kuka Sheni. Ei niin, Eli tulee, ja Kempo. Pushii vaan, daivataan ton alas vaan. No, tyhmä. Olla. Miksi me Perkele. viedään noin 3-2? Mä iso mies. Ei mitään, hyvin menee. Mä luulen, että sä tykität koko ajan, Ei, kun Sepi, tykki hyvä ampuu oli. mua. Vähän Sori, kun mä turhaan sä sanon lopetit siinä. Hyvä oli. Vähän Tää turhaan se lopetit renkari tämän voi mun. yrittää vieläkin ottaa, en mä tiedä mitä se haluu. Vittu. Saa tulla koittaa. Hyppää muuhun. Oo kiltti. Ai, mä saan turpaa siltä. Tulossa alas, ei ylös, siis ylös. Menoks, me divitaan. Rupturee! Ole hyvä. Kiitos. Vittu toi on paska toi asse. Täältä tulee viideksi, tulee tapetaan se. Sieltä tulee 2. Samu. Ready. Toi vai? Nyt saada ihan turretin alta enää. Oote. Vies toisen reunalle. LOL. Tuuks sä Toni? Onko se on reuna? Vähän reuna. Ne on aika feileä tyyppejä. Ihan oikeesti kiddings me. Ihan Ja sen oikeesti. mä pystyn tossaamaan siihen muuten. Jäsin puskaa odottele. Mä menen kiusaan S. Okei, oikeesti mä syön sen. Mä menen pakon käymään. Hyi vittu sulla. Mä otan noin. Kenellä? Sulla. Niin me Coke-hätillä vai? Joo. Missä on mun Ashe? Onko se täällä? Ei. Se meni karkuun. Mä vähän on auttanut fiidaamata meitä oppiin. Hei, miten ois, ketä tulee munkaan hakea tuon Ai. Dragonin tosta? No, voin tulla. Samaa. Varmaan Tässä vaan siihen, alaspäin, varmaan tässä rauhassa. millä Tule alaspäin? farmiin. Mä tuun sinne. Hei, mulla on 704 statsit, eikö? Tässä tulee tällainen, hei. Itse ois nyt tullut toi. Niin toi renkari ilmestyi jostain ihan tyhjästä. Sori. Hyökätkää. Menoks vaan? Ai, mä en halua kuolla. Ei se tullut mun perään. Tulossa. Tyhmä fiksu vai vielä tyhmempi. Apua, tulkaa jäsen. Lähteekö se perään? Eikö ei täällä oo ketään enää? Toi kävi hieno feili multa. Ammuin tohon GP-hän, niin GP käveli just ohi, takana oli Ashe, niin se osui Asheen, mä lensin sinne ylös. Ei toi Sheni, mitä toi Sheni itkee? Legendary. Mä tuun niin pian kun Älä mä jää sinne. pääsen. Toi Swaini on aika vahva, ei kannata. Ei se kyllä loppujen lopuksi kauhean vahva. Oi. Ei mitään mahiksi tossa. Täs. Vittu mä syön sen, jos mä näen jonkun näistä mulaatumista. Mulla edes. Vittu. Tänne sieltä, saatana. Onks sun flashyä? Tulkaa vaikka kaikki vittu Sun flashyä? kerralla. Saatana. Kuole paska. Niin, ketä seuraa? Oliko se Mun siinä? sulkee. Tarkoo kaikki. Hyvä kipu vaan, semmonen kipu, sä saat kummankin vaan. Lakas. Vittu. Mulla on lakas. Ei osannut. Missä se on? Tule sen kun tulee. Terve Seni. Mites menee? Joo, taunti vaan meikäläinen. Siitä on hyötyä, hei.
No niin. Terve Asse. Vähän fiidillissä hei. Joo, mulla tuli kame lagiviikki. En ymmärrä miksi mä en saa assistia mistään kunnolla. Mä kaikkien tökin vähän, mutta... Ei mennäänkö ottaa räköni? Mä ja Toni kahdestaan saadaan. Joo, saadaan mut. Hyvä. Ei saa noin tuolla. Mitäs sä nyt tykkäät mun HP:stä? Get the fuck out. Toni, Varustu hakee. kato mitä mä ostin äsken. Varustu hakee. Itse se on kättiskini kyllä. Hyvä iee. Infi. Voi vitsi. Mä käyn hakee vähän HP tuolta topista, mä käyn syömässä noita pikkusia. Toni, otetaan Paitsi swaini pois. Ai, Mikko. Tulee tosta. Ollaan täällä. Mä olen kyllä tulossa täältä, mutta toi... Voit kiittää mua. Ei. Ei! Tappoi. Ei. Mulla on ulti. Mä otan turretin alas. Ei mulla on ulti Samu. Joo. Jos ne on täällä. Tosa. Oli. Pannakin tossa jos on. Ani tulkaa. Kumpi? Änkä. Mä en tiedä kumpi. Tässä kumma tahansa saa Ei hei, kiinni. Redin meni. Alhaalta Rediä. meni torni äsken. Sheni teleporttasi johonkin. Me ottaa koki ylös. Suojaa sitä vähän. Täällä toi on. Mä pystyn stunnaan sen siihen. Jos sä saat siihen. Ai. Ulti. Tulossa olla mulla on ulti. Mullakin on ulti. Tää on mukana. Meillä on muita. Ei pois. Mä tuon. Ei. Ashe. Ei! Mä tulen. Come on! Mä Nyt tulen. kemppu mä tuun. Mä menen. Saatteko ne? Kun ne kaikki tarkettaa muuta niin. Gangplank. Joo, varus saa. Varus finishaa. Ottakaa Asse nyt. Miksi te hyökkäätte tuohon niin korkimpu? Apinat. Ace. Thank you, Sepi. Kiva. Ei mua fiidattu hei. Kuka ei oo näin karkimpu? Ei kun GP on Hei, niin low. nyt mulla on assistit ihan hyvät jo. Mulle ei. Mä en oo tyytyväinen. Mä en oo tyytyväinen mun assisteihin. Roiski vaan. En ottaa tän jälkeen toi räköni. Joo, mä aloittaa sitä jo. Otettiin Sepin kanssa torni, hei. GG. Ilmeisesti. Tää on aika voitettuja pelejä jo. Ei joo. Ne ootte on meni. Nyt tulee vaartit, kattokaa mistä tulee sieltä. Ui jös, mä menen vastaan. Eitäis me saamaan. Ei. Hyi! Kaikki mun kimppu heti. Ai mut tappaa. Ai. Ei varo. Ei se svaini vasta enää selviä. Mä pääsen karkuun ilman mitään pääsykeinoja. Mulla on jo flashia uppina, niin... mulla on Ei pakko voi taistella. olla siitä. Kummat sai räköni? Ei mitään hajuu. Ei mitään. Me saatiin. Hyvä. Ei kun vastustaa tiimi. Saiko? Sai. Jäi. Mä menetin mun stackiit. Onks mä midi vai otas mä... No joo. Toni, jos sä saat No mä voin bandage- mennä midiin. Jos sä saat mennä midiin. bandage tossista. Mäkin menen midiin. No mä menen ottaa alapushi. Noi saa kumminkin tos vaini. Vaini. Joku toppi.
No jos mä Järkikö en sä, sinne saaks sä hidastettua sitä? Sieltä tulee Sheni. Jakki, onks sä valmis? Joo. Mietun. Mun sulti. Mulla on 5 sekunnin päästä. Noniin. Ei vitsi! Saaks sä ultattua sinne? Tai jotain? Ei enää, antaa olla. Ei saa kiinni. Mun turretti otti damage, mä kostan tän. Äijä puskee 1 torni. Vittu. Hei Ahri. Tuleeko se Assassin mylly tänne? Täällä midi tulee puskaan. Midis tulee porukkaa he. Selviääkö sä siellä turretilla hetkekä? Okei, musta ekat rengari on first target. Meidän Se näyttäis turret kyllä sieltä ei ja se tekee damagea. Se on selvä juttu. Tiesitkö sä sen, että meidän turretteihin ei kosketa? Assi olisi alhaalla. Kenelle? Varmaan. Mulle Samu. Mä katon stoppi. Manarekin nimi kyllä on, mutta mä teen aika paljon sillä cooldown reductionilla. Mä katon toppipussia. Mä otan minionit täältä. Ainakin tosta noin 2 kästöjä. Hei, mä voisin hakea muuten rapapassia. Mikko, tuu tänne. Ei kun missä oot? Alhaalla. Mennä ottaa toi pois. Mikä keskellä? Ei enää. Hei jätkä, keskellä. Menossa. No mä oon pärjää yksinkin sitä vastaan. Ainakin luulisin. Fuck you, Shen. And fuck your turret. Taas mun golemi kanssa sama. Jos mä Mä menen saan alas. Goldista ja Filosta molemmista Hania takaisin. Vartaa keskellä porukka. Tulossa. On 3. Toi sulti. Mullakin olisi ulti. Niin mullakin. Mullakin on ulti. Mulla on aina ulti. Hidastakaa sitä. Will do. Mikseiköhän on vielä luovuttanut, kun aikaa pätoja? Mahtoiko ne meinaa, että niillä on vahvempi endgame? Ei niille edes oo. Ei niillä oikein mitään endgamea. Gangplankki vain. Ja Shen. Hyi! Ashe ei yhtäkkiä paljon damagea, no silloin Black Cleaveri. Tän. Mä oon täällä. Tulkaa. Aina se kuoli. Oi, voi minä kuolen taas. Joo, samaa mieltä. No Starbussa oli seuraavaksi. Sitten hyvä heilu. Mä ostan Guardian Angelin nyt. Tän pajaa. Hei.
Keskellä jos me puolustat London, jos menee rikki nyt kohti hausta. Laitoin sen koristeeksi. Minä tuun sieltä. Ne hakee Dragoni. Hän jäi kylläkin vähän kyrrä. Missä ammuun mä näistä pitää aikaa? On täällä. Ai Dragoni menetettiin jo. Ei menetetty. Varus saaks sä? En saa. Ready to. Pois. Joo. Ei me yks melkein mene tappelee. Jos tein kouttarette nyt jo, menkää vaan. Hyi vittu toi Aari. Tänne. Mullakin on ihan pienet hellat, hei. Niin. 16 levelinä. Mulla oli viime matsis 15-levusena melkein vähän ylittä 4 tonnia HP. Nää hakee parna. Joo. Niin, mut kun mä en oo ostanut kaikki HP itselleen. Toika tosta varuksella. Joo, mäkin voisin käydä passissa tarapainoon. Mulla on hevä 2 Parna, HP parna itemi. aika. Niin, mut siis parnon jälkeen. Ai. Sain. En saanut, hyvä. Mä voin jättää varrin tähän johonkin. Kuka ne? Jaa ne, joo, niillä on visioni. Täytyy tapella. Hei nyt tarvitaan sua puu. Ei ne uskalla. Mä tulen. Iso mies tulee. Mahduks mä tähän pieneen puskaan enää? Jos Ashen saadaan näkyvyys. Ei, mahduks mä tähän pieneen puskaan? Lol. Kyllä niin lol. Tulee näkymätön herra tänne. Se on niitä aika hyvä määrä. Ei se tuli Se jälleen. hävisi. Jaha. Loluttu. Ne lopetti. Tekis meidän sanon boring game. GG.